Siinä on mun tietokonepöytä ja tietokone on tällä hetkellä sängyllä. Siellä on kuvat siirtymässä koneelle. Sitten tossa on koiran leluja. Siinä on se sänky ja tietokone, kamera ja Jennalta lainattu Blu-ray DVD. Sori vaan, kävin sun huoneessa ilman lupaa ja varastin vielä tuon. Sitten siinä on säkkituoli. Se on puoliksi tyhjä, koska mun rakas veli päätti yksi mukava viikonloppu tyhjentää siitä puolet. Mikäli aivotus sekin ollut. Sitten tässä on ihan tavallinen Ikeasta ostettu pöytä. Se on aika surkea, enkä me saanut edes koottua sitä kunnolla. Täällä on nämä ruuvit puoliksi irti. Sitten siinä on kaikkea random tavaraa. Sitten tossa on tollanen kiva taulu ja peili. Siinä on pari piirustusta esillä. Siinä on minun ja Tuukan yhteinen kuva. Ja piilareita ja kaikkea muuta. Sitten tässä on tällainen hyllykkä, Ikeasta sekin. Sen päällä on laukkuja. Mä oon ihan hirveä laukkufriikki. Tykkään ihan älyttömästi. Hei, sori muuten, mulla on täällä lakanoita ikkunoissa, koska tää huone on hirmu kuuma tälleen kesäisin. Tätä ei meinaa saa pimmeäksi, niin sehän saa kun laittaa noita lakanoita hirveästi ikkunoihin. Mut siis tässä on tää hylly. Täällä korissa on kaikkea random shittiä. Sitten täällä on lehtiä ja kirjoja. Tässä on muuten ehdottomasti lukemisen arvoinen kirja. Kannattaa lukea. Sitten siellä on mun piirustustavaroita, samoin kuin tuolla ja tuolla. Sitten tässä on tällaisia valkoisia laatikoita, missä mä säilytän kaiken maailman random tavaroita. Sitten tuossa on kauneudenhoitojuttuja, samoin tossa. Sitten täällä on parit kengät esillä. Converset on siellä alhaalla. Siinä on pihlanlelu ja pihla. Hivenin äikä. Pieni. Mitä se äitin vauva? Mitä se äitin vauva? Toinen on nukkumassa siinä. Sitten tuossa säilytän korvikset. Siinä on telkkaripöytä ja mun tabletti on tuossa vaaleanpunaisessa. Sitten siellä on mun maalaustarvikkeita, tollasia koristeita. Siellä on parit unisiepparit. Sitten siinä on meidän hieno parveke. Siellä on toi keltainen ympyrä ja tuohökkeli. Ja sitten sanotaan rullatuoliksi tuota kauheata tuolia. Ne on edellisten asukkaiden jäljiltä. Ne pitäisi viedä roskiin. Me ei haluta niitä pitää. Sitten siellä on taas niitä kivoja lakanoita ikkunassa. Sitten siellä on mun skeittilauta ja taulu esteenä, ettei koira pääse parvekkeelle, kun parvekkeen on vähän auki. Sitten tossa on taas laukkuja. Sitten on parit shortsit siinä. Sitten vöitä ja tommoset siivet. Sitten on tällainen hylly taas. Kaappi, vaatekaappi Ikeasta sekin, jonka päällä on mun pleikkari 2. En oo kerinyt sitä asentaa, kun täällä ei telkkari näy, kun toi sähköjuttu on rikki. Sitten tuolla on taas kenkiä. Ja sitten me sain mun siskolta 18-vuotissynttärilahjaksi maailman parasta hiuslakkaa ja laukku. Sitten siinä on taas jotain mun vaatteita, huiveja ja yllätyslaukkuja. Ja reppu on siellä. Ja siis tää kaappihan on täynnä kanssa vaatteita. Sitten siinä on mun bodausvälineet ja cross-traineri. Sitten täällä meillä on vaatehuone Jennan käytössä. Jennan huone. Sitten tässä on meidän käytävää.